Vienien federacijan pitkio agene kaupalene edus tai suomės, talavus tiedolin doktori Valeri Šlemin, sai suomin ritari kunan, enzimezen luokan ritari mierkin. Kudu anheneli hyveksui suomin prezidento Sauli Niinisto. Palkičimis pidoh kevy meidän kuvaus jouko. Suomen Pietarin pääkonsuli Anne Lammelalla oli kunnia luovuttaa Suomen leijonan ritarikunnan ensimmäisen luokan ritarimerkki ja siihen liittyvä kunniakirja Valeri Šleminille tunnustukseksi hänen huomattavista Suomen eduksi tehdyistä ansioistaan. Anne Lammella korosti puheessaan, että Suomen ja Venäjän välisten hyvien taloussuhteiden takana on eräs merkittävä henkilö, eli juuri herra Šlemin, joka on koko uransa ajan aktiivisesti edistänyt kauppaa ja investointeja maittemme välillä. Hän mainitsi muutaman tärkeän teeman, joissa nimenomaan Šleminin panoksensa on ollut ratkaiseva. Niitä ovat muun muassa Suomen ja Venäjän välinen modernisaatiokumppanuus, innovaatioyhteistyö, rajat ylittävä yhteistyö ja raja-alueiden kehittäminen sekä PK-yritysten välinen yhteistyö. Ennen kaikkea se on suuri yllätys minulle, koska vaikea odottaa niin korkea kiinnostus minulle, mutta toisella sanoa niin pitkä elämä takana Suomen kanssa, eli 42 vuotta ja koko ajan kostamuksesta lähtien ja koko ajan yhteisprojektissa. Eli satoja projekteja takana ja vielä tänä päivänä ja toivottavasti tulevaisuudessa. Valeri Šleminin työuransa on alkanut juuri Kostamuksessa, jossa hän aloitti rakennushallinnon insinöörinä, myöhemmin vanhempana insinöörinä ja osastonjohtajana. Vuosina 1978-82 hän palveli Neuvostoliiton Suomen kauppaedustustossa. Palattuaan Kostamukseen vuonna 1982 Šlemin työskenteli Malmirikastamon perusrakennushallinnon johtajan sijaisena, sittemmin Kostamuksen kaupungin neuvoston toimeenpanevassa komiteassa. Joka kerta minä haluaisin korostaa, että Kostamuksen projekti, se oli melkein 8 vuotta. Se on toinen yliopisto minulle. Voi olla vähän korkeampi, koska niin hyvät suhteet, niin vaikeat tehtävät silloin aivan uutta Neuvostoliiton aikana. Ja se oli hyvä impulssi tulevaisuuteen. Valeri Šleminin ansiokasta toimintaa Venäjän ja Karjalan tasavallan sekä Suomen hyväksi arvostetaan korkealla myös tasavallan hallituksen taholta. Ilahduttaa se huomionne, jonka annatte maan miehellemme, joka on tehnyt kaikkensa maidemme hyvien naapuruus-, sosiaali- ja taloussuhteiden edistämiseksi. Hänen ansiosta elämämme tuntuu mukavalta ja rauhalliselta ja me näemme Suomen hyvänä ja ystävällisenä naapurina. Suomen hallituksen antama korkea arvostus antaa tiettyjä toiveita ja luottamuksen siihen, että maidemme välillä on isoja ja tärkeitä yhteistyösuunnitelmia, joita yhdessä Valeri Aleksandrovicin kanssa meidän on toteutettava. Valeri Šleminin työnsä Suomen ja Venäjän taloussuhteiden edistämisessä ei ole loppumassa. Hän aikoo jatkaa professorina ja neuvonantajana Petroskoin valtion yliopistossa sekä tehdä yhteistyötä Venäjän talousministeriön ja Karjalan hallituksen kanssa. Reino Rugev, Evgenij Prusakov, Aleksei Kostenko, Viestit Karjala, Petroskoista.